Sitten maailmanmestaruus tuli. Voitto, herra jestas. Mörkö Marko, mörkö mania on nyt. Se on ilmiö, se on todellista. Mörkö sai sen, mitä mörkö on odottanut. Sai ehkä vähän enemmänkin. Jokeripelejä, kun jokerifanina on seurannut KHL:ssä. Marko on ollut aina siellä se, joka on halunnut eniten tehdä sitä maalia. Vedot ei ole aina ollut hirveän hyviä, mutta sitten kun se onnistuminen on tullut, niin se ilme, se fiilis, mikä Markolla on. Ja nyt tämä. Nyt tämä. Marko teki maalit ratkaisevissa peleissä. Kaikissa tärkeimmät maalit teki Mörkö Marko. Aivan uskomattoman hienoa. Sitä ei oikein vielä, pikkuhiljaa on alkanut ymmärtää, niin kuin, että mistä on. Mä oon nyt noita videoita tuossa, kävin äidillä kahvilla, niin katsottiin noita videoita eilisestä matsista ja on kuunneltu mörkölaulua ja siis se on vieläkin, tässä on niin kuin lähes, tässä on vähän niin kuin shokissa, koska se voitto oli, se oli siis Leijonien MM-skapailu, siis se oli seikkailu, matka, hieno tarina alusta loppuun asti. Noin niitä pelejä voitetaan. Se oli tahtojoukkue. Siis niinku tahdolla saadaan niin paljon aikaiseksi. Et sitä ei tarvii olla sitä NHL-meriittiä siellä pelaajalla, vaan se, että sulla on kova tahto, siinä päällä on vähän taitoa vielä, ja niin siitä se rakentuu sitten semmoinen joukkue, jolla voitetaan. Jolla saa sen, mitä sieltä ollaan hakemassa. Siellä oli monta joukkuesta, mistä näki sen, että se halu voittaa ja se halu semmoinen pelaamisen ilo oli tavallaan jo niin kuin menetetty. Siellä oli niin semmoisia urapelaajia, kuten Venäjällä esimerkiksi, että se voittaminen tai se pelaaminen oli niin kuin semmoista liukuhihnaa. Jotenkin siinä niin kuin aisti sellaisen niin kuin, että sitä ei löydy sitä niin kuin enää sitä iloa. Että on unohdettu oikeastaan se, että miksi siellä sieltä kiekkoa pelataan. Mutta Suomen joukkue oli todella, siis se oli sitä, mitä toi kiekon pitää olla. Sen pitää tuntua kivalta, sen pitää olla hauskaa, sen pitää olla nimenomaan pelaamista, peliä. Ja nyt Suomi näytti sen, että sitä tässä tarvitaan eniten, jos haluaa voittaa. Yhteen pelaamiset, muutama hyvä yksilöpelaaja, ratkaisija, kakot, mörkö. Siellä oli niitä vaikka kuinka paljon, että siis tää oli vaan niin onnistunut, siis tästä se lähtee. Näin jatkossakin, että ei sitä NHL-merittiä tosiaan tarvi siellä taustalla olla. On se hyvä, että sitä on, mutta jos se tekee pelaajasta niin sellaisen kuluneen ja innottoman, niin sit me ei tosiaankaan tarvita niitä. Että kyllä niin kun sitä pelaamista, niin siitä pitää osata nauttia. Sen pitää olla semmoista kunnon niin kun ilottelua. Sen ei pidä olla vakavaa. Sen ei pidä olla sellaista, että kun tehdään maali, niin ei oikeastaan edes kiinnosta juhlia sitä. Että niin kun, kyllä sen pitää tuntua hyvältä. Sen takia ne siellä jäällä on. Sen takia me katsotaan niitä. Ja nyt me ollaan maailmanmestareita. 2019. Vau. Ja tää Mörön, eli Marko Anttilan nousu tällaiseksi niin kuin joukkueen tähdeksi. Siis ensiksi oli sitä Kaapon juttua ja sitten Kaapo jostain syystä vähän niin kuin hyyty. Mä sitä oikein tiedän, mistä se johtui. Ja sitten, no Nessu pitää syödä tätä.
Niin, ei se ole syötävä hullu. Niin, sitten tuli Kapu, Mörkö Marko tuli sieltä ja tavallaan otti sit sen roolin siellä ja sai yleisön hullantumaan. Ensiksi oli Kaapo Fun Club ja nyt on sitten Mörkö Mania. Tää oli semmonen peli, siis semmonen peli, että me saatiin niinku, siis todellakin otettiin se kuudes kenttäpelaaja, eli yleisö niinku, siis ihan kotikatsomoissa ja tuolla noin niinku otettiin mukaan ja vietiin se silleen niinku yhteisesti läpi tää koko juttu ja nyt lopputulos on se, mitä me haluttiinkin. Tai en mä tiedä, oliko se sellainen, siis kyllähän me nyt haluttiin voittaa, mutta niinku justiin se, että enemmän niinku me haluttiin vaan menestyä. Ja olla hyviä, olla omia itsejämme, ja ne oli niitä, ne teki sen. Ja sillä voitettiin, siis ihan... Siis mulla on niin sekaiset tunteet tavallaan, kun tää ei tunnu vieläkään, siis alkaa pikkuhiljaa hahmottua, että me oikeesti voitettiin. Mut se ei... Tää on niin vaikeeta. Se kun kiekko on niin iso juttu, niin tällaiset asiat, niin kyllä se kestää jonkun aikaa ennen kuin se kolahtaa tonne. Mut ei mitään. Jatketaan juhlimista, nautitaan näistä hetkistä ja joo, adios.